ja tervetuloa Kauneustupen 12 Days of Christmas-sarjaan. Eli tää on tää meidän tänvuotinen vähän niinku joulukalenteri. Ja tervetuloa tähän mun luukkuun. Mä oon Pauliina Kauneuskursin YouTube-kanavalta. Ja tänään mä jaan vähän lahjavinkkejä teidän kanssa. Eli nää lahjat on suurimmalta osin kosmetiikka-aiheisia, mut ihan muutama semmonen lifestyle-lahja myöskin. Muistakaa tilata tämä meidän Kauneustupen kanava, jotta te näette sitten muutkin tän videosarjan ihanat videot. Mä aloitan tällaisella hemmottelulahjapaketilla, joka ei kuitenkaan oo kauhean kallis. Eli mä en oo jakanut näitä varsinaisesti mitenkään eri kategorioihin, että vaikka tytölle tai pojalle, että kaikki saa ihan itse päättää, että mitä ostaa kenellekin ja mikä olisi kenenkin tyylinen, mutta tämmönen voisi sopia esimerkiksi äidille tai vaikka jollekin kaverille. Tässä on 3 kokostaarin naamio. Totta kai voi ottaa ihan mitä vaan, mutta mun mielestä on hauska, kun tässä on jalkanaamio. Sitten tässä on kasvonaamio ja sitten tässä on käsinaamio. Kokostaaria saa Beauty Pop-up -verkkokaupasta ja sitten esimerkiksi Stockmannilta. Mun mielestä tämmönen lahjapaketti olisi oikein hauska semmoiselle ihmiselle, joka tarvii vähän rentoutumista ja omaa aikaa. Sitten tää on semmonen kotona hemmottelupaketti. Ja totta kai jos pystyy ja haluaa panostaa enemmän, niin voihan sit ostaa vaikka kosmetologille lahjakortin, että sekin on tosi ihana lahjaidea. Mulla olisi muutama lahjaidea hiusten saralta. Nimittäin mulla on tämmösiä Vellan settejä. Ensimmäisenä mulla on Vellan Amy setti. Ja tää paketti sisältää hiuslakan ja sitten kuivashampoon. Eli tämmönen paketti sopisi oikeastaan ihan kaikille, että lähes kaikki ihmiset, jotka mä tunnen, niin käyttää hiuslakkaa ja kuivashampoota. Joten tää olisi tosi hyvä, jos vaikka jollekin kaverille tai äidille tai ihan kelle tahansa. Sitten mulla on Vella Fusion-sarjan tämmönen ihana tässä ruusukultaisessa pakkauksessa oleva paketti. Tässä on shampoo, hoitoaine ja sitten tommonen tehohoitava naamio. Tää paketti on erityisen hyvä, jos hiukset on kuivat, kuolleet, tarvii semmoista hoitoa, niin tää korjaa ja hoitaa niitä hiuksia. Lisäksi nämä pakkaukset on myös tosi kiva, että näissä ei näy, mutta ne on semmoista ihanat ruusukultaiset korkit, ja ne on ihan superhyvät tuotteet, jos hiukset kaipaa semmoista kosteutusta ja hoitoa. Sitten mulla on Vellalta tämmönen Oil Reflections-sarjan lahjapaketti. Ja tässä on myöskin shampoo, hoitoaine ja sitten on tämmönen hiusöljy. Ja tää on semmonen, että tää tuo tosi paljon kiiltoa. Tää Oil Reflections-sarja sopii parhaiten kuiville ja karheille ja semmosille vähän niinku nuupahtaneille hiuksille. Tää tuo kiiltoa ja semmoista elinvoimaa ja myöskin kosteuttaa niitä hiuksia. Tää on ihan superhyvä, etenkin jos tosiaan tykkää hiusöljyistä ja semmoisista oikein ihanan kosteuttavista tuotteista, niin tää on tosi hyvä. Sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä näistä Vellan paketeista, on tämmönen ihan sikahauska kollabi. Nimittäin Vella on tehnyt yhteistyötä OPI:n kanssa, ja OPI itse asiassa sattuu olemaan mun lemppari kynsilakkamerkki. Ja tässä on Sebastianin shampoo ja sitten hoitoaine, ja sitten on tosiaan musta kynsilakka. Tää sopii mun mielestä oikeastaan ihan kaikille tää paketti. Musta kynsilakka on tosi hyvä, semmonen universaali. Sen päälle voi rakentaa tää kynsitaidetta, jos haluaa. Tai sitten voi totta kai käyttää pelkälteen. Ja sitten kun tässä on nää shampoo ja hoitoaine, niin kukapa ei tarvitsisi shampoo tai hoitoainetta. Tää on mun mielestä semmonen hauska innovatiivinen lahjapakkaus, että tässä yhdistetään vähän hiustenhoitoa ja sit myöskin kynsien lakkausta. Seuraavaksi mulla olisi pari tämmöstä EOSin joululahjapakettia. Tää toinen on tämmönen, missä on 2 eri huulirasvaa, ja tässä on Pumpkin Spice ja Vanilla Bean, nää tuoksut tai mout. Tässä on 3 eri tuoksua kautta makua, ja se yksi niistä on Peppermint Mocha, sitten Vanilla Bean ja Sparkling Ginger. Nää on siitä hyvät lahjat, että joko sä voit tehdä silleen, että sä annat vaan nää niinku lahjat, voi antaa erikseen jommankumman tai vaikka molemmat. Ja tai sit sä voit tehdä silleen, että sä ostat tämmösen pakkauksen ja otat nää kaikki erilleen ja käärit vaikka sellofaaniin ja sit annat eri ihmisille. Että nää on siinä mielessä kätevät. Ja nää on mun mielestä tosi hyvät lahjat vaikka jollekin kaverille, etenkin jos joku vaikka keräilee huulirasvoja, niin nää on mun mielestä tosi hauskat, ihanat nää lahjapakkaukset, nää on ihan supersöpöt. Sitten tääkin on täysin unisex lahjaidea, mutta etenkin jos tuntuu siltä, että isälle tai veljelle tai jollekin miehelle on tosi vaikea keksiä mitään lahjaa, niin mulla on tämmönen hauska idea, nimittäin Flint. Ja Flint on tarra
rulla, ja tässä näkyy, mä olen tätä käyttänyt. Tähän on tullut vaatteista kaikkea, kaikenlaista pölyä ja eläinten karvoja ja ties ja vaikka mitä. Tarraharja on semmonen, miten välttämättä heti eka tulisi mieleen, että joo, että joululahjaksi ostan semmonen tarraharjan. Mutta tää flint on siitä hyvä, että tän vaan niinku pyörittää. Tai no, mä en yleensä itse teen sen, pyöritän vaan vähän ja mä vedän tän auki. Sitten mä tarraharjaloin tällä ja sitten mä painan vaan tän kiinni. Sitten nyt kun vaikka tää näyttää siltä, että tää on jo aika täysin, niin tää on vieläkin tosi tosi tahme. Eli tää kestää mun mielestä paljon pidempään kuin mitä semmonen tavallinen ruma iso tarraharja kestää. Tää menee myös kätevästi käsiloukkuun, koska tää on paljon pienempi kuin tavallinen tarraharja. Tää on vähän pienempi kuin mun kämmen tai mun käsi, ihan pikkusen pienempi. Eli tää menee pieneenkin laukkuun tosi hyvin, tai paljon paina. Tähän pystyy myöskin ostamaan niitä näitä vaihtorullia, ja ne ei ihan hirveästi maksa. Ja siinä mielessä on tosi hyvä, että sun ei niinku tarvi heittää tätä hylsyä roskiin, vaan tää kestää, ne on tosi kauniita. Käy ihan kelle tahansa, jos miettii semmoista ihmiset, jolla on jo kaikki, että sille ei niinku keksi mitään ostettavaa, niin hei flint, onko sille flinttiä vielä? Ei varmaan oo, tää on sen verran uusi juttu vielä. Mutta mä ehdottomasti suosittelen ihan miehille, naisille, nuorille, vanhoille, kenelle tahansa. Ihan tämmönen, tää on niinku tarraharjojen Rolls Royce. Flintille myydään myöskin tämmösiä täyttövaihtopäitä, joten mun mielestä ne on tosi hyvät ja ekologisemmat kuin semmonen tavallinen tarraharja. Tää on 100% kierrätysmateriaalista tehty tää vaihto, rulla, hylsy, sydeemi. Pystyy myöskin ostamaan sieltä Beauty Pop-up verkkokaupasta tai sitten Stokkalta esimerkiksi. Meillä oli tossa aiemmin puhetta niistä Vellan shampoista, ja jos hiuslinjaa haluaa jatkaa vielä pidemmälle tai haluaa tehdä semmoisen superlahjan, niin voi ostaa vaikka tommoset paketit ja sit laittaa siihen vielä Tangle Teaserin. Tangle Teasereita on ihan tosi monta erilaista. Valitettavasti nämä, mitä mä näytän tässä videossa, niin nämä on viime vuodelta. Nämä on vanhoja malleja, mutta tänä vuonna, jos Frozenista tykkää, niin on Olaf Tangle Teaser. Se on ihan super söpö. Mutta tää on viimevuotinen tämmönen, missä on Anna ja Elsa. Että nää on hyviä myös, että jos on vaikka lapsi, jolle haluaa ostaa, tai semmonen nuori, ja ei oikein tiedä, että mitä sille ostaisi, niin Tangle Teaser on siinä mielessä helppoa, että kaikki tarvii hiusharjoja. Kyllä näitä välillä kannattaa vaihtaa näitä Tangle Teasereita. Mulla on itselläni ollut monta vuotta yksi Tangle Teaser, ja mä nyt vihdoin olin siellä, että nyt mun on pakko heittää tää pois, koska sen eron huomasi vaikkapa tähän, että tässä on aika jäykät, vaikkakin tosi joustavat nämä harjakset, mutta sit siinä, mikä mulla oli monta vuotta, niin siinä meni ihan se, että se ei niinku enää toiminut niin hyvin, mitä sen kuuluisi toimia. Ja mun mielestä Tangle Teaserit on siis hauska lahjaidea, koska se ei haittaa, vaikka sulla olisi jo Tangle Teaser. Sä voit ostaa esimerkiksi tämmösen matka Tangle Teaserin, missä on tää pohjus, niin tätä on paljon kivempi kuljettaa laukussa kuin tällaista Tangle Teaserin, missä ei ole sitä. Ja tähän tarttuu sit helposti laukusta kaikkiin, jos se nyt on jotain roskaa tai jotain. Niin tää on siinä myös paljon kivempi, niin Tangle Teaser, niitä ei voikin olla liikaa. Sitten on tämmönen DIY-lahjasetti, ja tähän kuuluu käsisaippua, käsivoide ja sit ehkä jopa kynsinauha voi tai kynsinauhaöljy tai sit vaikka kynsilakka. Et mä tykkään tosi paljon itse tehdä kaikkia semmosia lahjasetteja ja voi ostaa jonkun tosi kivan käsisaippua. Tiedän itse asiassa, että The Body Shopissa myydään semmosia settejä, missä on se käsisaippua ja sit käsivoide. Sekin olisi tosi hauska, se oli semmosessa ihan kivassa pakkauksessa. Mutta jos haluaa itse tehdä, niin totta kai voi itsekin tehdä. Ja ihan minkä vaan kivan käsisaippua, missä se henkilö voisi tykätä. Ja sitten joku pieni tai sitten vaikka isompi käsivoide. Just The Body Shopille esimerkiksi on tosi kivoja kaikkia tuoksuja. Myöskin Laveran käsivoide. Ja sit mä tykkään, tää on tämmönen pieni 2-in-1 hand and nail cream. Ja sit mulla on vielä tämmönen Burt's Bees kynsinauhavoide tässä, jos haluaa olla hieman ekstra. Ja etenkin jos sä tiedät, että se ihminen vaikka syö kynsiä tai kynsinauhoja, niin tämmöisellä kynsinauhavoilla se voi yrittää vaihtaa sen pahan tavan niin kuin paremmaksi tavaksi. Että sä voit myöskin yrittää auttaa jotain ihmistä tämmöisellä kivalla lahjalla. Ja sit tosiaan, jos toi käsivoiden lahja ei innostuta, niin myöskin semmonen idea voisi olla, että jos sä tiedät, että jollain on vaikka tosi kuivat jalat, esimerkiksi mä tiedän, mun äidillä on kuivat jalat, niin semmonen voi olla tosi hauska tehdä semmoisen söpön pakkauksen, missä on jalkavoide ja sit pörrösukat tai jalkavoide ja jalkojen kuorinta, että semmonenkin olisi tosi söpö. Ja sit viimeinen lahjaidea on meikkipussukka, ja sit sinne meikkipussukan sisään voi laittaa meikkejä. Mulla on täällä sienin meikkejä, ihan sienin huulipuna.
sienin huulikiilto ja sit esimerkiksi tämmönen sienin naamio. Nää sienin meikit on siis Lidlistä ja näin paljon maksa. Ja tota, tää meikkipussukka, niin tää on tota, vakuaalin. Ja sit tää on semmonen, että tätä voi käyttää vaikka klatchina myöskin, että tätä ei välttämättä, kun tässä on tämmönen magneettisysteemi, niin tätä ei välttämättä tarvitse ottaa pelkästään meikkipussina, tai sit voi käyttää jos haluaa. Mutta ihan mikä vaan meikkipussukka ja ihan mitä vaan meikkeihän sä sinne voit laittaa sisään. Mä ajattelin vaan ehdottaa noita sienimeikkejä sen takia, että ne on tosi edullisia. Ja sit jos ei se vaikka tykkäiskään niistä meikeistä, koska meikit voi olla aina vähän semmonen hit or miss, niin sitten ainakin sä tiedät, että ne ei maksanut hirveästi, että ei suurta rahanmenoa kulunut sitten siinä. Ja tässä oli tämänkertaiset joululahjavinkit video. Kiitos tosi paljon, kun te kattelitte tämän. Tilatkaa Kauneustuben kanava ja tilatkaa mun kanava myöskin. Mä linkkaan sen tohon alas. Kiitos tosi paljon katselusta. Moi moi!